No niin, kiitoksia Jaakko. Tosi hienoa päästä puhumaan teille tänään ja tosi hienoa, että meillä on myöskin lukiolaisia paikalla, koska heidän on tulevaisuus. Eli mulla on tosiaan aiheena tämä häirintäproblematiikka. Mä just mietin, kun multa pyydettiin semmoista asiaa, aihetta, joka liittyisi jollakin tavalla ihmisten arkeen, että mitähän se, niin kuin, mikähän olisi se kaikkein kiinnostavin ja jotenkin jännin näkökulma. Ja mä sitten jo keväällä sanoin, että se voisi olla jotenkin tätä häirintäproblematiikkaa. Ja mitä enemmän mä sitä mietin, niin mun mielestä sitä parempi aihe se on. Koska se on semmoinen juttu, että me ei ole ihan ehkä mietitty sitä niin kuin tavallaan siellä meidän oikeustieteessäkään ihan loppuun asti. Tässä on kysymys semmoisista vähän niin kuin uusista jutuista, näkökulmasta rikosvastuuseen ja näkökulmasta oikeastaan siihen, että miten me yhdessä eletään. Katsotaan, jos mä saan nyt näitä mun dioja toimimaan. Toimii. Niin tämä on sillä tavalla nyt semmoinen helppo juttu, että mulla ei ole täällä mitään tekstejä. Eli ei tarvii hirveästi, siellä pyörii vähän jotakin kuvia, mutta niin mä en ole tehnyt tällaisia powerpointteja. Koska mä ajattelin, että mä kerron mieluummin pikkusen taustoja ja tarinoita näihin asioihin liittyihin. Miten tietynlaisia juttuja jotenkin ajatellaan, kun niitä säännellään, minkälaisia tausta-ajatuksia siellä on. Ja te huomaatte ihan kohta, että nämä on tosi tuttuja asioita teille ja meille kaikille. Tänään Helsingin Sanomissa kirjoitettiin tämmöisestä aiheesta kuin seksuaalinen ahdistelu. Ja kerrottiin, että vuosi sitten on tullut voimaan tämmöinen uusi kriminalisointi, eli me ollaan rikoslain seksuaalirikoksia koskevaa lukuun otettu tämmöinen ihan uudenlainen pykälä seksuaalisesta ahdistelusta. Ja sitten siinä kommentoitiin, että tämä on vähän hämmentävää, että kun tämän vuoden aikana sitä säännöstä on sovellettu vain 3 kertaa. Mutta sitten on hirveän paljon tullut näitä rikosilmoituksia ja niitä on tuolla esitutkinnassa vaikka kuinka paljon. Me ei ihan vielä tiedetä sitä. Siinä raportoitiin sitten siitä, että minkälaisia nämä jutut on ollut, jota nyt on käsitelty. Ja siinä kuulosti, että oli semmoisia niin kuin vähän vakavammankin puoleisia asioita. Mutta tämä on niin kuin tavallaan se mun jujuni, että kun lukee vaikkapa lehdistä, niin siellä kerrotaan niin kuin yksittäisistä rikosjutuista tai tämmöisistä asioista. Mutta että mä halusin miettiä sitä vähän laajemmin just, että mitä se asia niin kuin tavallaan merkitsee, miksi me semmoista asiaa nyt säännellään, mitä me tavoitellaan sillä, mikä niin kuin on se ongelma ja mitä me voidaan sille asialle tehdä. Tämä juju tavallaan paljastuu teille nyt hirveän nopeasti. Eli se oli muutama vuosi sitten, kun uudistettiin tosiaan näitä seksuaalirikoksia koskevia säännöksiä, niin siinä oli yksi kohta, oli tämmöinen, että hallituksen esityksessä valtioneuvosto, eli oikeusministeriö tämän oli valmistellut, niin esitti semmoista kriminalisointia, että meillä olisi tämä seksuaalinen häirintä omana rikoksenaan meidän rikoslaissa. Eli se oli just tällä nimellä seksuaalinen häirintä. Ja siinä rikosoikeudessa on hirveän olennaista, että meidän pitää pystyä se rikos, niin kuin sen olemus, muutamaan sanaan kiteyttämään. Miten se määritellään? Meidän rikoslain erityinen osa koostuu just näistä rikosmääritelmistä. Eli me voidaan yleisesti puhua vaikka häirinnästä tai seksuaalisesta häirinnästä niin kuin tällain vapaasti ja sanoa, että se nyt on kaikenlaista semmoista ei-toivottavaa tämmöistä niin kuin vihjailua ja kyttäilyä ja tuijottelua ja kaikenlaista muuta. Ja me varmaan ajatellaan, niin kuin, että normaalisti se häirintä, niin kuin me ymmärretään sen niin kuin semmoisen kokemuksen kautta, että siitä henkilöstä, siitä uhrista, niin se jotenkin tietää sen, että muhun kohdistuu nyt jotain semmoista, mikä ei ole kiva. Ja siinä on tämmöinen seksuaalinen viritys. Eli se on niin kuin tavallaan laajemmassa mielessä varmaan tämä olisi just se, että me voitaisiin ajatella, että rangaistavaa olisi nyt sitten kaikki semmoinen, missä se uhri kokee, että missä on jotakin niin kuin ikävää. Mutta me ei voida meidän rikoslakiin oikein kirjoittaa niin avaria määritelmiä, vaan meidän pitää siinä jotenkin sitä tarkemmin miettiä, mikä tekee siitä asiasta semmoisen, että se ylittää tavallaan tämmöisen rangaistavuuskynnyksen ja että se on riittävän jämptisti myöskin
määriteltävissä, jotta sitä voidaan soveltaa. Koska niin kuin me arvataan, niin varmaan esimerkiksi on jossakin seksuaalisen häirin tai tällaisissa tilanteissa, joissa ihmiset kohtaa toisiaan, niin ihmisten tulkinnat siitä, että mitä siinä tapahtuu, voi olla kamalan erilaisia. Eikä me voida ihan mitä tahansa tämmöisiä virityksiä tavallaan niin kuin kattaa niillä kriminalisoinnilla. Meidän pitää myöskin päästä jotenkin kiinni. Rikosoikeudessa säännellään kuitenkin tietyllä tavalla tämmöistä jotenkin ulkonaista toimintaa. Pelkästään ajatukset tai tämmöiset mielikuvat ei voi antaa sitä riittävää konkretiaa siihen asiaan. No, tämä tuli tosiaan eduskunnassa sitten pohdintaa just, että miten tämä seksuaalinen häirintä sitten oikeastaan voidaan määritellä meidän rikoslaissa. No, meillä oli sitten siellä asiantuntijoita, mä olin itsekin siellä kuultavana. Ja oikeastaan sanoin just, että jotta tämä saadaan niin kuin jotenkin hallintaan, niin siihen on järkevää sisällyttää edelleenkin jotakin semmoista koskettelua. Eli sillä me saadaan niin kuin se, että varsinkin kun me kokeillaan tämmöistä ihan uudenlaista kohdetta. Eli me voidaan ehkä sitten joskus vuosien kuluttua, kun tämä asia on jotenkin niin kuin meille kirkastunut ja me ymmärretään paremmin, mistä siinä on kysymys, me voidaan ehkä ottaa se koskettelukin sieltä pois. Mutta nyt haluttiin, eli niistä tavallaan mitä me tiedettiin siitä asiasta on se, että ne kaikki vakavammat jutut on just semmoisia, että niissä on kosketeltu semmoisella tavalla semmoisiin paikkoihin toisen kroppaa ilman, että sitä on niin kuin toivottu. Niin se niin kuin antaa tavallaan sen konkretian tälle asialle. Ja näin ollen sitten meillä lakivaliokunta muutti sen sillä tavalla, että sen pykälän nimestä poistui tämä häirintä ja siihen tuli seksuaalinen ahdistelu. Eli voi sanoa, että mentiin pikkusen varovaisemmin siihen teemaan. Ei ajateltu sitä niin, että se otetaan ihan semmoisena sen häirintäkokemuksen kautta, vaan kytkettiin se siihen, että siinä tulee tämmöinen koskettelu mukaan. Ja se on sinänsä tavallaan aika tyylikästäkin, jos ajattelee niitä muita kriminalisointeja, mitä siinä seksuaalirikosluvussa on, niin kyllä niissä kaikissa on erilaiset raiskaukset ja muut, niin siellä nimenomaan on myöskin sitä fyysistä kontaktia. Eli rikosoikeudessa juuri se meidän ongelma on tietyllä tavalla se tunnistaa se asia semmoisella tavalla, että se pystytään jotenkin niin kuin hallitsemaan ja pystytään käymään sitten oikeutta myöskin siitä, mitä tässä on tapahtunut ja saadaan sen niin kuin järkeviin raameihin. Eli rikosoikeus kohtaa tämmöisiä niin kuin odotuksia tavallaan, että meidän pitää pystyä vastaamaan tällaisiin niin kuin yhteiskunnan odotuksiin, ja tällä hetkellä ne odotukset on aika paljon tämän tyyppisiä, että yksilön tavallaan tämmöinen koskemattomuus, itsemääräämisoikeus ja aivan erityisesti esimerkiksi naisten ja lasten oikeudet. Nämä on tasa-arvokysymyksiä. Seksuaalinen ahdistelu on sellainen, että siellä voi olla joukossa tekijöinä esimerkiksi myöskin naisia. Tämä rikoslaki on neutraali, eli meillä ei ole kerrottu sitä, että se voi olla ihan kuinka päin tahansa nämä sukupuolijaot. Eli se on täysin neutraali siltä osin, mikä on ihan järkevää. Mutta tämä on hirveän mielenkiintoista, että kansainvälisessä oikeudessa taas vastaavasti on niin, että tämä tavallaan esimerkiksi nyt tämä seksuaalisen häirinnän torjunta, joka on noussut, se on YK-tasolla ja se on tuolla Euroopan neuvostossa, mikä on tämmöinen ihmisoikeustoimija, instanssi, niin se on noussut nimenomaan tämän naisten suojelun tarpeen kautta. Eli siinä on tällainen naisiin kohdistuvan väkivallan ja myöskin tämän seksuaalisen häirinnän torjunta. Perheväkivaltakysymykset on osa sitä samaa pakettia. Et meillä on nyt tämmöinen uusi kansainvälinen yleissopimus, joka oikeastaan edellyttääkin sitä, että meillä on tämmöinen pykälä olemassa. No, me tehtiin se jo ennen kuin se oli niin kuin tämän kansainvälisen järjestelmän mukaan meidän velvollisuutena. Mutta että tässä, että on tämmöistä kehittyvää aluetta, ja tämä on tosiaan meillä ollut nyt tällaisena vasta vuoden voimassa. Eli tämä voisi olla tämmöinen ensimmäinen esimerkki nyt, tämä seksuaalinen häirintä tällaisesta tematiikasta, jota nyt säännellään. Ja tosiaan se, että meillä vaikka se kansainvälinen oikeus lähtee tavallaan tämmöistä heikomman suojelusta siitä, että seksuaalinen häirintä
seksuaalinen ahdistelu on tällaista niin kuin tavallaan vallankäyttöä, jossa nyt tietysti lähdetään siitä, että niin kuin miehet käyttää tavallaan valtaa tässä näitä heikompia naisia kohtaan. Tämä on se kansainvälisoikeudellinen tausta ja nyt tämä ihmisoikeuspuoli, jotenkin naisten erityiset suojan tarpeet, niin otetaan tässä kuviossa tällä tavalla huomioon. Mutta niin kuin sanottu, se tulee meidän kansalliseen järjestelmään neutraalisti ja tarjoaa suojaa nyt sitten kaikenlaisia uhreja ajatellen. No tämä syrjinnän teema, mä ajattelin, että mä en voi nyt kuitenkaan ohittaa tätä tavallaan tätä vihapuheen, viharikosteemaa tämän häirinnän osalta, vaikka ehkä monet vois ajatella, että eihän tämä nyt joku tällainen, tämä häirintä nyt, niin onko tämä nyt ihan sama asia kuin tämmöiset vihapuheet, viharikokset, joissa nyt sitten, esimerkiksi meillä on tällainen kiihottaminen kansanryhmää vastaan, jota me sovelletaan silloin, kun on ihmiset, tekijät niin puhuu semmoisia asioita meidän keskuudessa olevista ryhmistä, jotka antaa aihetta sitten näille ryhmille niin kuin pelätä turvallisuutensa puolesta tai jotenkin, jotka on semmoisia loukkaavia ja alentavia, panettelevia. Tämähän on tämän hetken aika iso teema, totta kai esimerkiksi nyt tämän pakolaiskysymyksenkin takia, mutta se on ollut meillä jo pitkään esillä, se, että missä menee sananvapauden rajat, mikä on sellaista asiallista puhetta, joka on vielä ok, ja mikä on sitten sellaista puhetta, jolla on tällainen itse asiassa niin kuin tämmöinen syrjivä tarkoitus. Että häirintä liittyy osaltaan myöskin syrjintään. No mun pitää taas selittää sitä tausta. Eli tämä on just se jännä tässä meidän juridiikassa, että asioilla on tämmöiset isot niin kuin kuviot ja taustat. Esimerkiksi tämä tämmöinen vihapuhe, viharikossääntely, niin oikeastaan se tulee tuolta ihan 1970-luvulta, 70-luvun alusta. Siellä on tuli tämmöinen YK:n rotusyrjintä yleissopimus. Eli nämä on vähän tämmöisiä toisen maailmansodan kaikuja. Eli haluttiin jotenkin vahvistaa sitä, että ei saa olla tällaista syrjintää, niin kuin, esimerkiksi niin kuin tällaista rotujen erotteluun perustuvaa syrjintää. Tämä pitää saada veke. Eli täällä on takana tämmöinen niin kuin yhdenvertaisuusajatus. Ihmiset on samanarvoisia. Se on niin kuin YK:n peruskirjassa. Se on joka paikassa tuolla. No nyt sitten, minkä takia tämä vihapuhe on niin kuin sellainen ovella tavallaan säänneltävä siinä on se, että se ydin siinä on juuri se, että esitetään, että joku porukka on sillä tavalla erilainen, että se ei ansaitse tätä meidän semmoista niin kuin tasa-arvoista, yhdenvertaista kohtelua, normaalia suojaa, vaan me jollain tavalla ajatellaan, että ne on heikompia, alempia ja niille kuuluu jotakin vähemmän kuin kaikille meille muille. Esimerkiksi meidän tuossa Euroopan ihmisoikeussopimuksessa on semmoinen niin kuin juju. Tämä on aika monta kertaa, niin kuin ajatellaan just, että sananvapaus on semmoinen, että se perustelee kaikenlaista, että sä saat sanoa tällaisia niin kuin tavallaan uhkaavia, panettelevia totuuksia niin kuin jostain porukoista, että se voitaisiin oikeuttaa sananvapauden käytöllä. Mutta tämä eurooppalainen näkemys sananvapaudesta, se on vähän erilainen kuin amerikkalainen. Se lähtee siitä, että sananvapauteen kohdistetaan tämmöisiä niin kuin kohtuullisia järkeviä rajoituksia. Muun muassa just lainsäädäntö voi tuottaa näitä rajoituksia siihen, että mitä saa sanoa. Ja ihmisoikeussopimuksessa on jopa tämmöinen oikeuksien väärinkäytön kiellon doktriini, joka niin kuin suoraan sanoo sen, että sananvapautta, joka on yksi niistä ihmisoikeuksista, niin sitä ei saa käyttää siihen, että joltakin ryhmältä yritetään ajaa niiden oikeuksia pois. Eli tässä on ihan selvä tämmöinen kuvio. Ja itse asiassa just nämä kiihottamispuheet on semmoisia, että ihmisoikeustuomioistuinkin on just katsonut, että niissä niin tämä kysymys on oikeastaan niin kuin sananvapauden väärinkäytöstä. Sitten tulee totta kai näitä tulkintakysymyksiä, että mitä tarkkaan ottaen saa sanoa. Mutta kun mä oikeastaan lähdin siitä, että tämä idea tavallaan näissä kiihottamisissa, näissä viharikoksissakin on aika paljon se, että siinä on se syrjintäelementti, siinä on tavallaan myös tämä häirintäelementti. Eli niillä vihapuheilla luodaan semmoista ilmapiiriä, että jotkut ihmiset joutuu niin kuin pelkäämään, että onko mun oikeudet turvattu, onko mulla turvallinen olo.
Eli täällä esiintyy, että itse asiassa tavallaan tämä häirinnän, vähän niin kuin tämä sosiologinen ymmärrys, mutta myöskin juridinen ymmärrys, mikä meillä on määritelty häirintää esimerkiksi tasa-arvolaissa ja yhdenvertaisuuslaissa, niin siellä nimenomaan puhutaan siitä, että tämä häirintä, niin kuin siinä on sellainen tunnusmerkki suorastaan, että sillä juuri luodaan tämmöinen jollain tavalla niin kuin uhkaava ilmapiiri, jossa tämä henkilö niin kuin kokee sitä, että se hänen turvallisuuden tunteensa tietyllä tavalla on siinä pelissä. Eli nämä mielenkiintoisella tavalla niin kuin häirintä ja syrjintä jossain mielessä liittyy yhteen. Ja se linkkihän tässä on tietysti, tämä on juuri se valta. Eli kysymys on siitä, että joku ryhmä yrittää niin kuin tavallaan ottaa semmoisen vallankäytöllisen roolin suhteessa siihen toiseen ryhmään, ottaa niin kuin tämmöisen valta-aseman. Tämä mun ensimmäinen esimerkki siitä seksuaalisesta ahdistelusta, siinä on ihan se sama. Se on niin kuin valta, me luetaan tätä myöskin tämmöisenä valtakuviona, ja me tarvitaan nyt vähän tätä juridiikkaa niin kuin korjaamaan sitä valtatasapainoa, jotta nämä meidän erilaiset ryhmät, erilaiset sukupuolet ja erilaiset ihmisryhmät voi ikään kuin sitten elää tiettyjen sääntöjen mukaan niin kuin sovussa keskenään. Eli juridiikkaa tarvitaan tämmöisten tiettyjen rajojen vetämiseen. Eli häirinnässä on tavallaan kysymys oikeastaan myös just näistä ihmisoikeuksista. Eli siitä, että meillä on eri ryhmillä ja oikeastaan meillä kaikilla on tiettyjä tämmöisiä suojan tarpeita. Ja me näitä tunnistetaan tavallaan tämmöisenä ihmisoikeuksina. Ja tässä on nyt pari tämmöistä esimerkkialuetta nyt, jotka tulee mainituksi. No mä voisin sitten ottaa semmoisen esimerkin kuin vainoaminen. Se on itse asiassa juuri tässä samassa, se on tämmöinen Istanbulin sopimus, joka on muutama vuosi sitten Euroopan neuvostossa valmisteltu, joka on jo tullut voimaan. Eli se on tämä sopimus, joka Euroopassa sääntelee nyt juuri tätä naisten suojaa niin kuin väkivaltaa kohtaan. Ja siinä on myöskin perheväkivallasta sitten säännöksiä. Siinä on monenlaisia muitakin asioita ja siinä oli tämä häirintä. Niin siinä on hirveän mielenkiintoinen semmoinen uusi kriminalisointivelvoite. Eli siinä sanotaan, että näiden jäsenvaltioiden, jotka liittyy nyt tähän Istanbulin sopimukseen, niin niiden täytyy siinä kansallisessa rikosoikeudessaan kriminalisoida tämmöinen stalkkaaminen, eli tällainen vainoaminen. Ja siinä on määritelty tämä stalkkaus. Tämmöinen, mä en nyt ihan tiedä, kuinka suomea tämä stalkkaus on, että sen takia me käytetään sitä vainoamista, mutta te ymmärrätte, mistä siinä on kysymys. Eli kysymys on oikeastaan tällaisesta taas semmoisesta kontrolloinnista, eli siitä, että joku kontrolloi, kyttää toista jotenkin systemaattisesti, toistuvasti, pitkän aikaa, semmoisella tavalla, että se taas niin kuin tekee sen toisen, sen uhrin aseman jotenkin hankalaksi. Eli kysymys on tämmöisestä tietynlaisesta, se voi olla joku konflikti, mutta se voi olla jotain muutakin. Se voi olla vaikkapa jollakin julkiksella, että sillä on joku semmoinen fanittaja, joka kerta kaikkiaan niin kuin pommittaa sitä koko ajan. No se on aika avoimesti määritelty myöskin tämä asia tässä meidän rikoslaissa nyt, mutta nyt meillä on semmoinen pykälä. Ja se on vuoden ollut voimassa ja parikymmentä kertaa sitä on nyt sovellettu. Ja mun täytyy sanoa, että olisi hirveän mielenkiintoista tietää, minkälaisia tapauksia siellä on ollut. Eli se veikkaus tietysti on jotenkin semmoinen, että siinä on varmaan just tämmöisiä parisuhdekonflikteja, tämmöisiä vähän niin kuin riitaisia, hankalia avioero- tai avoerotilanteita ja vastaavia, jossa toisen on vaikea päästää niin kuin irti siitä tilanteesta. Nehän on tyypillisiä just semmoisia, joissa tätä häirintää sitten tulee. Ja jossa sitten toinen jotenkin yrittää jatkaa sitä kontrollointia. Mutta tämä pykälä on sen verran avara, että se saattaa soveltua monenlaisiin muihinkin tilanteisiin. Ja mä toivon, että me päästään aika pian tutkimaan niitä tapauksia ja katsoa, että mitä se oikeuskäytäntö on syönyt. Mulla tuli tuossa
Mä pari viikkoa sitten kävin tuolla Berliinissä pitämässä yhden esitelmän, mutta pyydettiin semmoista uskontoteemaa, niin siinä oli, niin mä puhuin semmoisesta aiheesta, että miten tämmöisissä hyvin niin kuin ahtaissa uskon ryhmissä, niin minkä tyyppisiä niin kuin tavallaan rikosoikeudellisia kuvioita voi liittyä niiden ryhmän sisäiseen toimintaan. Ja mä en niin kuin siinä oikeastaan puhunut tästä vainoamisesta, mutta mulla tuli ihan vähän mieleen sekin, että voisiko se joskus tavallaan tämmöinen, että jos on hyvin tiukka kontrolli siinä ryhmässä. Meillä on esimerkiksi näitä vanha lestoadelaisia, tai meillä on muita ryhmiä, jotka niin kuin sen uskonnon nimissä tietyllä tavalla kontrolloi sen oman ryhmän jäsenten käyttäytymistä, niin mä jäin niin kuin miettimään sitä, että voisiko esimerkiksi semmoisia tilanteita tulla. Tämä on just se ovella, että kun me tehdään rikosoikeudesta sääntelyä, niin me ajatellaan tietynlaisia tyyppitilanteita. Mutta sitten yksi, kaksi saattaa olla, että sinne menee jotain ihan muunlaisia juttuja. Ja sen takia, niin sehän ei ole vaarallista, koska niin kauan kuin se toteuttaa niitä sen säännöksen tarkoituksia, se on ihan ok. Mutta tosi mielenkiintoista nyt nähdä, mitä tässä niin kuin tapahtuu, mutta ehkä nyt te rupeatte jo näkemään, että minkä takia tämä on mun mielestä niin valtavan kiinnostava asia, tämä häirintä, on just se, että tämä tulee niin kuin nyt monesta tuutista, tämmöinen vähän uudenlainen asia, jossa me niin kuin tunnistetaan se, että ihmiset tarvii tämmöiseltä vääränlaiselta niin kuin kontrollilta suojaa, ja nämä meidän klassiset pykälät ei tahdo oikein, niin kuin, meillä on omaisuusrikoksia ja meillä on kotirauhan rikkominen on yksi, joka voi joskus niin auttaa, tai meillä on muita pykäliä, mutta se, että just tämän tyyppiseen niin kuin henkilösuhteissa tapahtuvaan kontrollointiin, niin me ilman muuta tarvitaan lisää keinoja, ja me ollaan niitä nyt kehitelty. Mitä mä voisin perheväkivallasta sanoa pari asiaa, että myöskin tuossa muutama vuosi sitten, mä olin itsekin mukana sitä tekemässä, niin kun huomattiin esimerkiksi semmoinen juttu, että kun poliisipartio viikonloppuna, kun siellä on jotakin vähän ryypiskelty ja oltu huonoissa menoissa, niin käy jossakin kodissa, niin siellä sitten saattoi olla niin, että jälkeenpäin kävi ilmi, että siellä samassa paikassa oli monta kertaa käynyt vähän eri poliisipartio. Ja aina sitten, kun partio siellä kysyy, että siellä on vähän rouvalla silmä musta ja jotakin pientä tämmöistä, niin aina tulee näitä, että on kolhastu oveen ja ei tässä oikeastaan mitään ollut. Eli raportoidaan vaan kotikäynti tämmöinen, ja se ei sitten niin kuin johtanut mihinkään. Mutta sitten kävi ilmi, että näitä saattaa olla monia kertoja, ja aina ne samat tarinat. Eli meidän, niin kuin tämä, sanoin tästä Istanbulin sopimuksesta, että siinä on tämä perheväkivalta-tematiikka, no me keksittiin tämä itse, että oikeasti tämä ei skulaa. Eli siellä saattaa olla tämmöistä toistuvaa väkivaltaa siellä kotona, ja siihen ei kunnolla oikein ymmärretä eikä osata puuttua, ja sitä ei niin kuin tunnisteta, että vaikka poliisi käy siellä, kun se kysyy, että onko tässä joku tämmöinen ongelma, niin ihmiset sanoo, että ei tässä paljon mitään, että me jatketaan tätä näin, niin pikkusen näitä avioliiton dramatiikkaa tässä, mutta ei mitään sen kummempaa. Mutta sitten me ajateltiin tämmöisessä ministeriön työryhmässä, että kyllä tässä nyt täytyy jotakin tehdä, niin me tehtiin niin kuin siihen semmoinen jippo, että kylmän viileästi nämä lievät pahoinpitelyt silloin, kun ne on lähisuhde tämmöisiä kotitilanteita, niin pistettiin virallisen syytteen alla. Ei kysytä enää. Eli kirjataan ne ja viedään ne eteenpäin. Eli tämä on just se olen, että me tarvitaan se hyvä sääntely siihen, että me oikeasti nostetaan se kissa pöydälle ja katsotaan se asia. Ja tämä on mun ymmärtääkseni, paitsi että nyt tilastot on hirveästi rumentunut tietenkin, nyt näitä on ruvennut tulemaan paljon, mutta nyt niihin puututaan, ja ihmiset, nämä väkivaltaiset ihmiset esimerkiksi, niin on ruvennut hakemaan apua niihin juttuihin. Vihelletään vähän niin kuin peli poikki. Sen takia tämä on mun mielestä niin jännä, että vaikka tässä on, tämä on niin kuin näitä varjoja ja valoa, mutta mä näen sen sillä tavalla, että tämä on hirveän valosaa tarinaa se, että me niin kuin löydetään näitä aiheita ja me keksitään tapoja tehdä niille asioille jotakin, koska tämähän on just nimenomaan niin se hurja juttu, että meillä voi jollakin vaikka koti olla semmoinen helvetti, että siellä joutuu oikeasti pelkäämään niin kuin sen oman turvallisuutensa puolesta. Ja jotenkin just se, että asiat niin kuin lakastaan maton alle.
Tämähän on just niin, että meidän pitää niin kuin ymmärtää se, mikä se logiikka siellä on, tarttua siihen ja ihmiset ottaa vähän vastuuta siitä kuviosta ja mennään sillä tavalla eteenpäin. Et rikosoikeuttahan, eihän rikosoikeuden sääntely ole niin kuin se, joka tämän ratkaisee, eikä nämä rangaistukset tässä ole mikään iso asia. Mutta siinä on se, että se nostetaan se asia esille ja katsotaan, että hei haloo, missä tässä jutussa nyt oikeasti mennään. Jos mä saan vielä muutaman minuutin. Okei, kun multa vähän vietiin tuossa alussa. Mä olisin voinut puhua vähän tuosta koulukiusaamisesta, mutta ehkä mä siitäkin vaan sanon sellaisen, että mun mielestä se on niin kuin älyttömän tärkeä asia, että on ruvettu puhumaan koulukiusaamiset. Koulut on herännyt näihin kuvioihin ja tällä hetkellä siis Suomi on yksi ihan edelläkävijöitä, että Suomessa on kehitetty valitettavasti ei Helsingin yliopistolla, vaan Turun yliopistolla tämmöinen kiva koulukonsepti. Siellä on kehitetty semmoisia toimintamalleja just, millä torjutaan kiusaamista, häirintää kouluympäristössä. Ja mulla on semmoinen kutina, että jos me puhutaan tämmöisestä niin kuin huonoista henkilösuhteista ja kiusaamisesta, häirinnästä, niin meidän pitää ajatella tämmöisiä erilaisia paikkoja. Koulu on yksi semmoinen paikka, missä helposti tätä tulee. Pitää olla vähän kova ja täällä on ollut lukiolaiset, te voitte kommentoida sitten, miten tämä menee. Mutta että niin kuin, tietyllä tavalla niin on semmoisia paikkoja, missä niin kuin helposti on niin kuin sellaisia rakenteellisia tekijöitä, jotka generoi vähän sitä, että on vaikea niin kuin jotenkin vahtia ja valvoa. Opettaja näkee jotain, mutta ei se näe kaikkea, ja mitä tapahtuu koulumatkalla ja mitä tapahtuu jossain pihalla ja niin edelleen. Mutta me tarvitaan tavallaan se, niin kuin sen kivakouluprojektinkin idea on se viedä se tavallaan siihen koko niin kuin koululaisyhteisöön. Ruvetaan oikeasti katsoa sitä, miten se yhteisö skulaa. Eli nämäkin on semmoisia asioita, että näissä voidaan ihan oikeasti mennä eteenpäin. No sitten mun piti sanoa, että tässä samalla kun me mietittiin sitä perheväkivaltaa, just tätä syytejärjestelyä, että miten me saadaan ne jutut sieltä niin kuin esiin, niin toinen mitä me mietittiin oli se, että on tällaisia ammatteja, missä kohdataan väkivaltaa. Usein ne on muuten naisvaltaisia aloja, tämmöisiä erilaisia terveydenhoitajia ja sairaanhoitajia ja muita, jotka ottaa vastaan ihmisiä, jotka saattaa olla jotenkin huonossa vedossa ja hermostuneita ja aggressiivisia ja niin edelleen. Ja meillä on ollut se ongelma, että me ollaan vanhastaan sovellettu niihinkin sitä pahoinpitelysäännöksiä ihan normaalisti, että jos siinä tulee jotakin repimistä sitten ja muuta tuommoista väkivaltaa, niin ne on, se on ollut tavallaan asianomistajan rikos, jos se on ollut lievä pahoinpitely, ja se on jäänyt kiinni sit siitä, että haluuko tämä ammattilainen tehdä siitä sen jutun vai ei. Niin me ajateltiin, että tämä on kyllä ihan selvä peli, että pannaan se virallisen syytteen alle, ei kysytä mitään ja tehdään se juttu, viheletään peli poikki heti. Ja tämä on mun mielestä myös erittäin tärkeä juttu. Mä oikeastaan haluaisin tuosta sanoa, että meidän esimerkiksi työturvallisuuslainsäädännössäkin, niin tämä on koko ajan korostunut, eli työpaikoilla häirintä, on se seksuaalista häirintää tai muuta häirintää, niin siinä on oikeasti tosi tiukka vastuu työnantajalla. Eli semmoista ei voi katsoa yhtään. Ja kyllä mä oon tosi tyytyväinen, kun esimerkiksi meillä nyt on tehty taas näitä työhyvinvointikartoituksia ja muita, niin voi sanoa, että yliopistolla ei kyllä paljon ollenkaan ole. Täällä on hirveästi väkeä töissä ja muuta, mutta että ainakin varmaan konflikteja on, niin kuin, ei pidä ajatella, että niin kuin ihmiset on vaan enkeleitä ja ne on toisilleen kilttejä, vaan kyllä me otetaan matsia aivan karmeasti. Mutta se, että on tietyt jutut, ei semmoista alistamista, häirintää, seksuaalista häirintää, nämä pitää ottaa kokonaan veke. Eli mun mielestä me voidaan meidän yhteiskunnassa ottaa niin kuin oppia niistä alueista, missä me ollaan saatu tätä tilannetta jotenkin hallinta. Saisi mä ottaa yhden esimerkin vielä. Nyt mulle myönnettiin vielä tämmöinen yksi. Katsotaan, kun täällä joku jo puhui näistä. Nyt jo tulee tämmöinen tekstarihäirintä. Tämä on hirveän hieno teema kanssa. Tämä tarina alkaa vuodesta 1938. Eli tehän tiedätte, että ainakin helsinkiläiset tietää, että on semmoinen kuin Töölö. Niin Töölö rakennettiin siis 20-30-luvuilla. Sehän on ennen sotia
tai sotien välisenä aikana rakennettu ja valmistunut, niin nousi tämmöinen kysymys, että meidän kotirauhan rikkomista koskevaan pykälään täytyy lisätä jotakin puhelimella soittamisesta. Mä en ihan tiedä sitä tarkkaa tarinaa, mutta siinä oli ilmeisesti semmoinen juttu, että silloin 30-luvulla ne puhelimet, joita siellä asunnoissa oli näissä töölöläisissä porvariskodeissa, niin ne oli sellaisia isoja puhelinkoneita ja ilmeisesti ne niinku kerta kaikkiaan niinku rämisi tosi lujasti. Ja oli siis tämmöistä ilmiötä, asuttiin jo kerrostalossa, että tuli tämmöisiä yöllisiä soittoja ja helvetillinen räminä siellä. Niin eli sitten otettiin yhteyttä niin kuin lainsäätäjä, että nyt pitää tähän, tämä on kotirauhan rikkomista, että pitää lisätä sinne tämmöinen puhelimella soittamista. Että jos aiheuttaa tämmöisen on tämmöisiä niin kuin aiheettomia puhelinsoittoja, niin se pitää tulla sen kotirauhan rikkomisen piiriin. Näin tehtiin ja meidän kotirauhan rikkomista koskevaan säännökseen lisättiin tämmöinen kuvio. No tämä tuli ajankohtaiseksi tämä asia nyt sitten. Tässä oli erilaisia asioita jo tässä välissäkin muuttunut, mutta vuonna 2006 taas yhdessä tämmöisessä avioero- tai avoero-kiistassa niin oli semmoinen tilanne, että tämä miespuolinen henkilö, joka joutui siitä liitosta nyt lähtemään, niin se ei oikein hyväksynyt sitä tilannetta. Ja se soitteli tälle eksällensä puheluita jatkuvasti ja lähetti tekstiviestejä, hirvittävät määrät, ja ne sisälsi semmoisia vähän niin kuin uhkauksia ja tämmöistä yritystä kontrolloida tätä. Silloin ei ollut tietysti vielä tätä vainoamista, eli tämäkin saattaa olla, että se olisi ehkä sitten nykyisin voitu arvioida tämmöisenä vainoamisena. Ja totta kai lähestymiskielto olisi voitu määrätä ja muuta. Mutta sitä jouduttiin, eli syyttäjä lähti syyttämään sitä henkilö miestä nyt siitä, että siinä oli tämä kotirauhan rikkominen sillä perusteella, että sitä oli pommitettu näillä tekstareilla. Ja ongelma oli niin kuin se, että tämä pykälä oli tuotu semmoisena aikana, kun se, että tavallaan se häiriö ei liittynyt siihen puhelun sisältöön, vaan se liittyi siihen, että se oikeasti rämisi se puhelinkone. Eli korkein oikeus joutui niin kuin pähkäilemään, että voidaanko soveltaa sitä säännöstä. No äänestyksen jälkeen niin korkein oikeus hylkäsi syyttäjä ja totesi, että ei tämä ole, kotirauha ei suojaa tämmöistä niin kuin tämmöistä tekstarihäirinnältä, se, että joku lähettää niin kuin ikäviä viestejä, koska kotirauha on tämmöistä niin kuin sen fyysisen ympäristön suojaa ja sitten suojaa tämmöiseltä niin kuin melulta ja tämän tyyppisiltä jutulta, mutta ei juuri sitä semmoista niin kuin sitä uhkaavaa sisältöä, että joka se sisältö oli se, joka hermostutti, eikä se soittaminen tai tekstarin lähettäminen sinänsä. No, kuka hermostui seuraavaksi? Oikeusministeri Tuija Brax. Niin se oli sitä mieltä, että ei voi olla totta, että tämmöinen, tämä olisi nyt ihan laillista puuhaa sitten tämmöinen ihmisen kiusaaminen, että pisti kovalla tohinalla liikkeelle semmoisen, että siihen kotirauhan rikkomista koskevaan säännökseen lisättiin tämmöinen hurja tekstiviestien lähettely. Ja näin tehtiin. Meidän kotirauhan rikkomista koskevaa pykää. Tietenkään sillä ei ollut enää tähän juttuun vaikutusta, koska ei me voida taannehtivasti rikosvastuuta soveltaa. Mutta korjattiin tätä asiaa sillä tavalla, että siihen tuli tämmöinen tavallaan tekstarihäirintäkuvio. Mutta samaan aikaan eduskuntakin mietti, että ei tässä nyt oikein ole mitään järkeä, kun itse asiassa mä olin silloinkin siellä lakivaliokunnassa, mä sanoin, että tämä on nyt puoli voittoa oikeusministeriölle, että tämä saadaan, mutta teidän on pakko kirjoittaa siihen edelleenkin se sama rajaus, että se häirinnän sisältö, se ei voi tulla niistä viestien sisällöstä, vaan se voi olla vaan se häirintä, mikä on se ulkonainen häirintä siellä, koska se ei kuulu niin kuin sen kotirauhan idean piiriin. Eli tässä oli mainio tämmöinen välitilanne, mentiin muutama vuosi sitten semmoisella tilanteella, että olisi voitu syyttää sitten tästä tekstarihäirinnästä, mutta edelleenkin se olisi mennyt hylkyyn just sen takia, että se ydin, niin se pykälä ei olisi tavoittanut sitä. Mutta sitten tämä lakivaliokunta oli niin viisas, että se laittoi sinne semmoisen lausuman, että tämä täytyy nyt miettiä oikein kunnolla ja tehdä semmoinen pykälä, joka tavoittaa myöskin sen häirintäelementin. Ja näin tehtiin tämmöinen
viestintärauhan rikkominen. Eli nyt meillä on siinä kotirauhapykälän vieressä semmoinen oma pykälä, joka on ihan oikeasti hyvä siinä mielessä, että se on tämä kaikenlaiset tämmöiset viestinnät, koska eihän sillä nyt voi olla väliä, tuleeko se jollakin sähköpostilla vai tekstarilla vai millä se häirintä tulee. Eli tällä turvataan nyt sitä tämmöiseltä ikävältä viestinnältä niin sitä vastaanottajan suojaa. Mutta näette, että nämä on tämmöisiä juttuja, että näitä on hirveän kiva yrittää miettiä sitä, että miten se ydin tavoitetaan, miten se säännellään fiksusti, niin että se tavoittaa just sen tilanteen, mikä me halutaan, mutta joka ei sitten johda siihen, että se generoi vääränlaisia konflikteja väärissä paikoissa. Mä luulen, että mä oikeastaan voisin lopettaa tähän, että mä luulen, että mä ehkä käytiin suunnilleen sen puoli tuntia, mutta kiitos tarkkaavaisuudesta.